No niin. Hyvää juhannusta tässä näin. Dark Souls-peliä aloitellaan pikkuhiljaa. Katsoo miten äijälle käy. Mä otan tosta vaan ton kanavan esiin kakkoskoneelle, niin näkee kommentteja. Kommentteja, vinkkejä ja mitä vaan. Voisin tuon lähetyksen kyllä tiedot korjata itse asiassa tässä vaiheessa. No niin, nyt pitäisi olla lähetyksen tiedot vaihdettuna. Ja meillä on jopa äänikin, mikä on hieno juttu. Otellaan tutusta paikasta taas tästä. Pitäis vähän työntyä eteenpäin. Kirkossa oli vartija ja se piti jollakin tavalla nuijia. Noniin. Tämmönen kevyt lämmittely alkuun. Miksi myrkytin itseni? Tai, no, toi otus myrkytti. Tuli aika paha myrkytys itse asiassa. Moi rähmä ton kanssa, no niin, no. Sillä mennään sitten. Eikä meinata. Täällä on näitä ihan random heepoja.
Noin. Tota haettiin kyllä. Eivät sentään kaveri ammu sitäkään. Mikä on tosi ikävä se. Kyllä tietenkään ei auttanut hirveästi, mutta teen taas tätä. Mä pääsin aika lähelle sitten seuraavaan nuotioon, mutta siellä olisi pari tämmöistä tyyppiä, mitkä pitäisi hoidella. Jaa, Seppäkin pitäisi jostain löytää. Varovaisesti siinä laidalla. Mikä ei saanut tota hyppyä tuossa noin niinku äsken toimimaan. Näin lähtee. Ei ehkä tyyli puhtaan voitto, mutta menettele. Joku steitti muuttui äsken. No. Okei, näin se pitää hoitaa. Nyt. Otanko myrkkyä vai yritänkö ottaa takapakkia? No niitä on nyt vain nyt kaksi eli. Mä en vaan tossa saisi ruveta tappelemaan, kun mä en osaa liikkua. Se teki yhden lyönnin ja sitten ulos heti tosta. Liian ahdasta.
mä käytän vähän parempaa mukaan. Sekin on vaihtoehto. Peruuttaa. Okei. No niin, oikein sinulla. Toisen heit. Kiitos tiedosta. Ehkä tää ei ole millään tavalla... Koska nyt on järjestetty... Se on vaan niin ärsyttävä toi myrkky rottaisuus. Se on aika jännä, että toi pystyy purasemaan mua ilmasta. Hirveet pois nyt taas. Toi on onnenkantamoinen toi. Innostuksia vaan kuluu ihan. Melkoisella tahdilla kyllä. Joku. Hän sai eeppisen duelin.
Haldarin Side Sword. Ihan ei tietenkään missään nimessä pysähdy. 80... Okei. Okay. Ken ei pysty käyttämään tehokkaasti tota... Täällä on ainakin etäisyyttä muuten. Täytyy saa aika pitkälle lyötyä, mutta se varmaan... Katsotaan nyt statit. Mä en pysty sitä tehokkaasti käyttämään. Koska... display. No oikein siinä. Eli tarvitsisi dexaa 14 pistettä. Ja meillä on 13. No joo, ymmärrän. Mistä kiikastaa. Mikä on tän etu? 120. Ja se ei ole hirveän kestävä edes. Sanotaan varovaisesti, että olen kiinnostunut. Koska sitä pääsis pistämään kaukaa. Tällainen iso longswordi periaatteessa tuo. Pistetään toi menu sulki, niin... Tässä tilanteessa se ylimääräinen tuuma voisi olla niinku ihan jees. Tää on paljon. Sitä nyt tuleekaan 10-20 senttiä lisää. Täällä ei ole aikaisemmin käyty. Menimme tutkimaan, mitä tässä on. Secret! Amazing chest ahead. Well, you must be a new arrival. I'm Andre of Astora. If you require smithing, then speak to me. Mm-hmm.
Joo, no titaniitti shardit ei ole ihan... Ei varmaan kasva puussa, mutta... Tykkäisin tästä näin kanssa, mutta... Niin, aina vielä. Onks Wardi on ollut siis semmonen hyvä perusase? Mä oon tykännyt siitä kyllä. Joten... Miksi ei? Plus kakkosen Longsword. Niinku... Mä toisen väärän Longswordin niin paransi. Okei, no, nyt mulla on 2+1 sitten. Okei, sulta voi ostaa näitä. 800. Okei, eli toi ei ole ongelma, sitä saa kuitenkin niinku. Eli +3. Näillä tehdä yhtään mitään näissä sorteilla. Lähinnä vaan häiritsee nää mun tosen. Mä en oo testannut näitä aseita. En tiedä tykkäänkö. Sorrow. Sen kuulostaa hirveen hyvältä. Tuossa oli kuitenkin toi epäkuollut seurakunta, niin missä voisi niinku käydä vähän riemuassa. Nekkuuhan siellä todennäköisesti tulee, mutta... Meh. Se oli 2900 levelapata vai 2600, jotain sinne päin. Näköjään parempi toi päivitetty miekka. Ehkä mä sleijaan vaan näitä tänne. Ouch.
Silver Helm. Okei, niin näiltä löytyy näitä panssariosia sitten. Tää kaveri, mikä käytiin tapaamassa. Tuosta pääsis alas. Tää on tää paikka, mistä me tultiin läpi itseasiassa. Pikkuhiljaa taas hahmottaa tätä paikkaa. Vielä on matkaa tavoitteeseen tosin kyllä. Lähtee perään toi iso tyyppi kuitenkin. Kyllä nähnyt, mistä toi ritari tuli. Tuli vaan yhtäkkiä takana. Varmaan katsellut niinku tarpeeksi tarkasti ympärille. Se tulee vielä perässä. Ei se mitään. Ihan mielelläni annan miekkaa. Tää tuntuukin vähän paremmalta tää longsword, kun siinä on päivityksiä. No niin, titaniitti Shardin sai tuolta. Se on tosi jees.
on se etutikki vaan parempi, jos pääsee ensiksi lyömään, niin se olisi niinku siinä sitten. Tulee aika hyvä. Ainakin tiedän nyt, missä ne sielut on, mutta se pääsi lyömään voimalyönnin tai vastaavan. Taas yhtään pärjää näiden kanssa. Sammo! Tiedän vähän hassusti. Hassusti aina välillä toi tuppaa menemään. Tää on siis mukavan nöyryttävää, kun siis luulet osaavas, mut sit yhtäkkiä sä et osaakaan. Se 10 estuspullolla vähän helpompaa. Saattaa ehkä se olla. Kuitenkin meinaan tästä lähteä, niin
pistämään vähän haisemaan. Taas taas kymmenellä humanityllä vähän helpompaa. Mutta sitten ei. Tämä on niinku jostain syystä salamaa vastaan, niin aika hyvä toi. Toi on superhyvä taas niinku tulta ja salamaa. Mutta ei yleensä magia. Alright. Tätä nyt olla se fat roll. Missähän tilanteessa tätä muuta pitäisi käyttää? Mä vaan mietin. Joo, tätä piti kokeilla. Järjettömän pitkä miekka.
Liian hidas. Siitä tuli väärä elämänvalinta tuossa äsken. Joo, on tää vähän hitaampi. Kai. Vahva ehkä. Siellä portaassa oli yksi, tuli se. Okei, mä tein. Oh.
Oh. Jostain syystä toi tuntui hirveen. Okei. Viesti tuli. Viereistä pitkään. En mä ajatellut juoda kuitenkaan niinku tässä näin, kun vain on noin vaivereen nappia tietysti. Tari taas näitä tarinoita. Meni äsken ihan turhaalla.
on tässä selkeä ero. Makkarakeppien pituudessa on selkeä ero. Ehkä vähän kannattaisi tehdä. Tää niitti sardeja on mulla enää hirveesti ollut. Niitä tätä täytyy ottaa lisää. Ne 800 kappaa. Ja siinä on joku tämmönen asenteella taistelija. Kommandona vaan menee. Well, hello again. You seem to be doing all right. Need anything forged? Itse asiassa, jos mulla ei ole mitään väliä sitä, että kuolenko mä, niin mä voisin nyt käydä. Vähän testaamassa tota, eli tossa on toi iso heppu. Se olisi kiva saada hengiltä. Voi olla vähän ehkä korkea vaatimus. Ja löin heti putiin. Joo, ei kannata varmaan jäädä tonne. Kavereita. Ei se ollutkaan niin kova. Joo. Jätti yksi titani shardi siitä tota noin. Niin. Muistoksi vaan jäi, kuka täältä ammuskelee. Täällä oli seurakuntaa tuo yläkerrassa.
tuosta muutettiinkin se. Käytiin ryöstämässä tää Firekeeperin henki. Aha. Melkoinen rovasti. Ottakaa se hetki aikaa, mä käyn tästä. Teitä ei varmaan haittaa, jos mä päivitän vähän aseita tässä välissä. En käy niinku nuotiolla, niin jos käy sepällä, niin luultavasti noin edes. Luultavasti edes. Täytyy sanoa, että toi iso kaveri oli kyllä helpompi kuin mitä mä kuvittelin. Olisi laittu, täytyy useamman kerran kokeilla, mutta ne. Meni sitten aika lailla leikitä. Tämä on kiva elämä täällä. Kellarissa tekee aseet. Hassua. Olin juuri aikeissa tehdä sun itsemurha tehtävä. Onko toi iso tyyppi respannut tänne vai oliko se semmonen? Oh, ei se ole respannut. Portsari tai mikä lienee. Tota sai kyllä lyödä hetken aikaa. Hyvä, ei pakeneva taistelu tänne näin oli ihan itseasiassa ihan ok. Peekaboo. Ah!
Samaa paikkaa. Mä melkein saan tuon hengissä. Oo. Muy bueno. Melkein saan tuon itse asiassa ryopastin hengiltäni. Mikäs tei? Kaksi kattelee vaan tänne, senin tänne päin, ne ei tiedä, että täällä teurastetaan. Tää jotenkin kestää kyllä enemmän. Mä antoin joku spesiaaliäijä. Nämä on varmaan niitä seurakuntanuoria sitten. Tää kirkkoneuvosto. En tiedä, ne on sen verran zombeja nyt, niistä ei ihan erota. Joo, oli tää parempi ehkä kun se hissi kuitenkin loppuun. Ei paha. Sanoisin, että ei paha nyt kun pääsi päivittämään noita aseita, niin... Koska näin respaa ilman, että mä käyn tuolla nuotiolla, niin mä käyn päivittämässä lisää aseita. Koska voin. Statteja tekisi kans vähän mieleen kun nostaa. No joo, ehkä mä laajennan tietämystä niin kulmakunnasta. Päivitän aseita. Oliko se vitonen, olikohan se maksimi? Täytyy selvittää. Tää pitkä makkarakeppi on ollut ihan ok. Sillä voi pistää. Jos on ahtaita tiloja, niin mä varmaan käytän talonstapia. Tossa vaan ajattelin, että mä haluan pitää ne hirveen kaukana. Ja se rovasti ei näköjään kestänyt hirveästi. Mä kuvittelisin, että se olisi kestänyt kans. Ei se sitten loppujen lopuksi kestänyt. Sieluja tarpeeksi, että voisi niinku päivittää, mutta materiaalit on kuitenkin. Tää pitkä makkaratikku on ihan ok nimittäin. Siihen tarkoitukseen, mihin mä sitä käytän. Tá.
tällainen hissi. Ai, tämä meni alas. Jaha. Pirelingstrine. No, nyt tiedetään, että tuolta pääsee Firelink Linkstrineen. Aika helppo. Larkis of Nameless. Menossa vai tulos? Jaha. Tuo näyttää aika ikävältä. Tää nyt toi on se. Toivotaan se kirkko herää sitten loppujen lopuksi olla. Niin kuin pentele kävi teurastamassa koko seurakunnan. Aha. Tuo haiskahtaa välipomolta. Iso. No ei se nyt ihan niin iso ollutkaan. Näytit portaille yläpäässä kuulemma. Titaniitti saade, kiitos. Mitä hän tarvitaan? Näytti huomattavasti isommalta kuin oli. Tässä joku päättänyt kuolla. Miscreant ahead. Oh, still human, are you? 50-50. Then I am in luck. Could you help me? Ehkä. As you can see, I am stuck without recourse. Please, I have duties to fulfill, and I will reward you handsomely. Well, I am certain you stand to benefit. No mene sitten, jos sulla on parempaa tekemistä. Mystery key, okei. Mystery key on käytetty. Se ovi on auki, että sä voit nyt lähteä. Thank you. Yes, sincerely. I am Knight Lautrec of Karim. I truly appreciate this, and I guarantee a reward, only later. Niin toivottavasti se ei ole tikarin selkään, mutta täällä saattaa olla vähän erilaisia käsityksiä porukalla, mikä mies palkkiosta. Okei, ylhäällä on ilmeisesti pomo. 200 asiaa luo, eli mä saisin itse asiassa päivitettyä asetta.
Ja ei tee mieli käyttää tuota nuotiota, koska sitten sinne toi seurakunta spawnaa uudestaan. Ei muuta, mutta ne on vaan ärsyttäviä. Sitten kanssa mä voin töhöillä kans ihan kympillä. Niin ehkä niinku jatkan niin hyvin ja niin pomotappeluun. Niillä kymppitonnilla niinku parannettua paremmaksi. Sekin on ihan kiva kyllä. Katolla. Ja sinun karkoilee. Tuutteko kaikki kerralla kimppuun vai? No semmonen, jolla on hirveen kokoinen hilpari. Tuolla yhdellä on kilpi. Tässä on vinkkinä tässä taistelussa. Kaks viekäkä sitäkin. You died. Hauska. Yksin ei ole ilmeisesti hirveen pahoja, mutta kaksin saattaa olla niinku hyvinkin niinku. Okei, tulta. Katsotaas. Oh.
eikö tää niinku tarkoita nyt sitä, että tulta vastaan alkaa olla ja lightningia hyvä puolustus? Mä kuvittelisin näin. Tervetuloa lähetykseen. Olemme tässä kärsimässä Dark Soulsia juhannuksena. Siinä taitaa tullakin niinku seurauksena niin tämä tyyppi. Toi olisi voinut päättyä todella ikävästi. Onneksi täällä on täällä seurakuntaa valitettavasti. Tätä ollaan liikaa pyydetty, että ne tulis kerralla. Tai siis yksi kerralla. Se voi tulla oikeesti tämmönen... pienimuotoinen känkki. Noni, siinä oli pienimuotoinen massamurha. Sain toisen hengiltä. Eli paremmin meni. Mä en tiedä miksi toi toinen oli kans näytti olevan saaneen vahinkoa. Hivenen taitaa toi Balderin miekka olla niinku hidas. Se vaatii vaan enemmän taktista silmää sitten. Täällä rolli olla ihan vielä ok toistaiseksi. Leijattu noi. Oh.
Ei ollut tyylipuhdas, mutta ei menettele. Eli se on heti taistelu käynnissä, kun mä tuun. Mun täytyy vaan katsoa, ettei se tuu selkään. Se toinen kaveri. Mitäköhän tuolle voisi tehdä, mutta kun rollaan tarkkuvaa. En tiedä, täytyy miettiä. Se on ihan hyvä alku kuitenkin, mutta niin en ole tulen kestävä. Ja tosiaan niin toi toinen tulee vähän niin kuin ehkä varkaan mun kimppuun. Mutta tämmöiset hauskat pelit tällä kertaa. Oli ihan hauska, että juhannuksena ehti vielä vähän pelailemaan. Jatketaan ensi viikolla. Varmaan jotain jossain välissä. Ainakin viikonloppuna sitten niin kuin lisää tätä Dark Soulsia ja muuta mukavaa. Hei, mutta nauttikaa kesästä.